Kuvittele luonnollinen lisäravinne, joka on niin voimakas, että perinteiset parantajat ovat käyttäneet sitä vuosisatojen ajan elinvoiman lisäämiseksi ja yleisen terveyden parantamiseksi. Lempinimeltään heikkouden tuhoaja, shilajit on paljon enemmän kuin vain ravintolisä. 2 sen merkittävintä hyötyä ovat energian ja elinvoiman lisääminen. Shilajit on tunnettu väsymyksen torjunnasta ja energiatason lisäämisestä, mikä auttaa sinua pysymään valppaana ja keskittyneenä koko päivän. Tuki kognitiiviselle terveydelle. Tutkimukset osoittavat, että shilajit voi parantaa kognitiivisia toimintoja, mukaan lukien muisti, keskittymiskyky ja henkinen selkeys. Nämä hyödyt eivät ole vain legendoja. Tieteelliset tutkimukset tukevat näitä väitteitä. International Journal of Alzheimer's Disease-lehdessä julkaistu tutkimus paljasti, että shilajit sisältää fulvihappoja, yhdisteitä, jotka tunnetaan niiden neuroprotektiivisista ominaisuuksista. Nämä hapot auttavat ehkäisemään ikääntymiseen liittyviä kognitiivisia häiriöitä ja tukevat näin muistia ja aivotoimintoja. Toinen Journal of Ethnopharmacology-lehdessä julkaistu tutkimus osoitti, että shilajit parantaa adenosiinitrifosfaatin, ATP-tuotantoa, joka on kehon solujen ensisijainen energianlähde, mikä selittää sen voimakkaan virkistävän ja energisoivan vaikutuksen. Nyt sinulla on mahdollisuus hyötyä shilajitin eduista elinvoimasi ja henkisen selkeytesi muuttamiseksi. Älä jätä väliin tätä mahdollisuutta löytää lisäravinne, joka voi todella tehdä eron päivittäisessä elämässäsi. Kokeile shilajitia jo tänään ja tunne itse tämän luonnon aarteen voima. Klikkaa linkkiä kuvauksessa saadaksesi lisätietoja ja aloittaaksesi muutoksesi.